Oi vittu, mä sanon ihan oikeesti. Hyvää huomenta. Hei, päivää vittu. Keskipäivää, itäpäivää, länsipäivää, uusipäivää, mitä kaikkea ne nyt onkaan. Siis mä en voi oikeesti mitään muut sanoa tähän näin nyt niinku. Siis tää on kirjaimellisesti suoraa puhetta nyt niinku. Nyt niinku meikäläisellä tuli niinku niin mittapuu täyteen. Nyt tulee niinku niin huolella ripitystä, että hohoja. Oi vittu. Siis tää Helsingin, ylipäänsä Maunulan, terveyspalvelu on aivan vitun perseestä. Siis ihan suoraan sanottuna aivan vitun perseestä. Jos joku nyt vetää herneitä hanurinsa meikäläisen kielenkäytöstä, niin nyt tulee kiroilua, varoituksen sana siitä. Sitä tulee nyt jumalattoman paljon tässä, koska mulla nyt tuli mittapuu nyt niin kuin niin täyteen tästä saatana Helsingistä. Et mulla on nyt niin kuin oikeasti niin kahden vaiheella, että mä oikeasti muutan kohta johonkin muuhun paikkakuntaan. Tai sitten vanhana vantaalaisena palaan takaisin vanhoille huudeille. Mä en vittu jaksa tällaista. Täällä ei niin kuin oteta mitään tosissaan. Sun pitää kirjaimellisesti vittu tulla joku pää kainalossa jostain asiasta. Ja jos sulla on ruusuinfektio jalassa, tai olisi sit vittu tulehdustila selluliitti, mikä on vähän samankaltainen oire, samankaltaiset oireet kuin itse ruusuinfektiossa, mä oon niinku sitä ei niinku oteta tosissaan. Ja mä oon niinku, mulla on ollut tää paska, tää on ollut oikeesti varmaan mulla, olisiko se 7-8 kertaa jo tällä hetkellä. Ja mulla ei nouse tulehdusarvot, miten vittu siinä on, kun noin vitun apinat ei ymmärrä sitä. Jos mä selitän rautalankaa vääntäen, mulla ei nouse tulehdusarvot tämän vitun aikana. Eikä nouse kuume, vaan mulla nousee yleensä valkosoluarvot. Jos mä otetaan tänään valkosoluarvot, niin enti tänään ne vastaukset. Mitä vitun väliä sillä on? Ne tulee varmaan huomenna, ylihuomenna. Ottakaa nyt saatanane. Mut ei. Sitten kun mä sanoin, että mä oon yleensä mulla on hoidettu tää, niin kun, että mä oon mennyt sairaalaan annettu piikkiä tälleen näin. Niin kun, että joo, otetaan niin ne tulehdusarvot uudelleen ja jos ne satasessa paukkuu, niin sitten mä voin kirjoittaa sairaalaan lähetteen sulle. Mutta ei me muuten kirjoiteta, niin kuin, ei sairaala ota sua sisälle tällaisessa, jos sulla on arvot alhaalla. Paskan vitut, mut on otettu joka kerta sairaalaan sisälle. Ai niin, mut kyseessä kun on Helsinki. Helsingin perseenreikä vittu. Tää on ihan paska koko paikka, saatana. Vittu, mä vihaan tätä Helsinkiä ihan vitusti. Lapsesta asti vihannut ja en ole lapsenakaan tykännyt käydä Helsingissä hirveästi. Koska se vittu niin paljon ihmisiä, että hohoja, että vittu hermothan siinä saatana menee ihmisellä. Vantaalla vaikka niinku paljon on tuttuja ja kaikkea, mut vittu siellä niinku oikeesti asiat hoitu paremmin. Ja mitä mä asuin vuoden verran Keravallakin, kun mulla tuli ruusu jalkaa, niin oikeesti niinku siellä tapahtui. Mut sielläkin oli oikeesti terveydenhuolto ihan perseestä. Kerava, Helsinki, aivan vitun perseestä. Perseestä, perseestä, perseeseen ja vittu perseestä. Ihan suoraan sanottuna. Mulla on Vantaasta omat syyni, minkä takia mä en halua sinne takaisin. Koska sekin paikka tulee korvistulos, koska niinku. Ja sit kun sieltä tehdään nyt koko aika kaiken maailman satanan remontteja ja sun muita. Tehdäänhän täälläkin. Mut joo, mulla olisi taas sit siellä suunnalla, niin mulla olisi kaikki niinku mun perheestä, niinku mun äiti, isä ja kaikkea niinku tuttuu siinä lähellä. Mut sit taas kaverit jäis tänne stadin puolelle, mut en mä tiedä, jotain valintoja oikeesti alettava tekemään. Mulla alkaa niinku oikeesti vituttaa tää. Sit tulee toi hoitaja mulle sanoo tälleen, että joo, ei sulla nyt oli ne tulehdusarvot 7, että en minä nyt sinulle kirjoita lähetettä. Tästä asiasta, että ei malmi ota sinua sisälle. Että että kauan sinä olet sitä penisseliiniä syönyt. Mä sanoin, että onko sinä väliä jäljellä sitä? Mä sanoin, että muutaman päivän tossa noin ja luuletko tosiaan vittua, että ollaan 4 miljoonaa yksiköllä tää satanan paska lähtee tästä jalasta. Että mä oon nyt useamman päivän vetänyt 8 miljoonaa yksikköä. Vittu, kun te kirjoitatte päin vittua niin kuin oikeasti sitä antibioottia.
Sitten sanoin, että onko sillä kokeiltu tätä ja tuota antibioottia, että voitaisiin kokeilla sitä. Ja tosiaan joo, jos se siitä nousee, lähtee nousee kuume ja lähtee nousee tulehdusarvot, niin sitten asia erikseen. Haistakaa vittu! Vittu saatana! Vittu Maunula! Vittu voi heittää tähän saatana yhden ison ydinkärjen vittu ja räjäyttää, että koko saatanan pienen paskan vittu helvettiin Helsingistä. Vittu. Vittu mä niin muuta täältä Maunulasta. Vittu mä vihaan tätä paikkaa. Ei pitäisi yleistää Helsinkiä niin kuin yleisesti, mutta Helsingin vittu terveydenhuolto aivan vitun perseestä. Voin sen sanoa, että siinä kohti kun laitoin palautetta meikkuun tästä niin kuin iho- ja allergiasairaalaan tästä meikäläisen ihohommasta ja kaikesta, niin ja jaoin sen teille niin kuin sosiaaliseen mediaan, niin kas kummaa vittu hoitopolkuun avattiin meikäläiselle oma palvelu, jossa voin kyseisestä asiasta niin kuin asian saralla olla yhteydessä heihin. Iho- ja allergiasairaala otti minut sisälle takaisin. Wow! Vittu niinku, on tää kyllä niinku oikeesti, mihin tää on mennyt tää meidän hyvinvointivaltio vittu? Vittu perseen reikää! Ei voi muut sanoa kuin, että tää Suomi yks vittumaa. Täs räkiä kusee päälle ja heittää kuivat perää vittu. Ja sen jälkeen pistää muutama pöntöllinen valopetrooli ja vittu heittää flekki perään. Hastama nannia vittu, vai mitä se sanottiin? Joo. Et sille. Tälle tolleen hölle pölle tjölle. Eipä mulla muuta tän enempää. Olen puhunut. Siellä leidän alkeida. Kaikille kaikkein hyvää. Rakkautta, älkää suuttuko meikäläisen avautumisesta, vaan halusin puhua faktat faktoina, puhua asiat suoraan, niin kuin tapanaan puhua. Et tässä näette terveydenhuollon, ja terveydenhuollolla en tarkoita vain pelkästään ja ainoastaan mitään ruusuinfektiohommaa, mistä olen puhunut, tai morbus darieria, vaan ylipäänsä mistä tahansa terveyteen liittyvästä, on se mielenterveyteen liittyen jne. jne. on se muuten yleiseen vointiin ja kaikkeen. Lääkärit ei ota tosissaan, koska niillä on niin vitun kiire. Niin. Tai sitten ei saa riittävästi palkkaa tai jotain muut vastaavaa. En tiedä vittu, mikä on. Vai onko se sitten, vai ylipäänsä se, että lopetas kyllästynyt ammattiinsa, vai onko sitten, että ei saa tiettyjä tutkimuksia tehdä sen takia, tämän takia, ton takia, niin sit olla vähän sellainen hälläväliasenteella. En tässäkään täysin yleistä, on hyviä lääkäreitä, on hyviä hoitajia. Mutta nämä, mitkä ovat olleet meikäläisillä tällä hetkellä, niin nämä ovat olleet aivan vitun perseestä. Ja nyt niin kuin, mitä voi sanoa suoraan, niin ei ole mistään kulttuurista, vaan oikeasti nyt on ollut suomalaisia lääkäreitä ja on ollut ulkolaisia lääkäreitä ja molemmat hoitaneet asiansa päin vittua. Olen puhunut. Kiitos kaikille, jotka katsoitte videon. Suoraa puhetta jatkuu edelleen, niin kuin aina ennenkin. Tulee jossain kohti lisää materiaalia. Tilatkaa kanava, jos ette ole tilanneet. Saa jakaa todellakin ehdottomasti. Jakakaa, vetäkää joka tuuttii tää video, jos siltä tuntuu. Kommentoikaa ihan mitä vaan. Ja peukkua niin perkeleesti. See you later. And peace and love.